Rinnakkaissessio on B. Eli uudet TEA-viisarin tiedot kunnan hyvinvointijohtamisen työkaluna. Mun nimi on Pia Hakamäki ja mä työskentelen erikoissuunnittelijana THL:ssä ja toimin fasilitaattorina tässä rinnakkaissessiossa. Ja toinen fasilitaattori on Tuulia. Ole hyvä, esittäydy vaan. Eli Tuulia Rotko, myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksiköstä. Tässä rinnakkaissessiossa toteutustapa on uudenlainen. Me eläydytään tässä rinnakkaissessiossa kuvitteellisen kunnan, suuntavaaran kunnan, hyvinvointiryhmän kokoukseen. Tavoitteena on luoda virkistävä, innostava ja avoin keskusteleva ilmapiiri ja käydä tämän demonstraation kautta keskustelua uusista tuloksista, tänään julkaistuista tuloksista sekä sitten alustavista laskelmista liittyen tuohon kannustavaan elementtiin. Eli lämpimästi tervetuloa kaikki mukaan ja myös siellä etänä lähetystä seuraavat. Kuten aamupäivällä, myös tässä iltapäiväsessiossa me tehdään pieniä äänestyksiä, eli mä toivon, että otatte uudestaan esille nuo äänestyslaput. Ja aloitetaan työskentelykysymyksellä, äänestyskysymyksellä. Oletko kuntasi hyvinvointiryhmässä tai kunnan johtoryhmän jäsen? Vihreä on kyllä vain ja keltainen en, punainen en, mutta haluaisin olla. Olkaa hyvä. Jos haluatte, niin voitte nousta myös seisomaan, niin saadaan samalla sitten aina äänestyksessä liikuntaa, jos näin haluat. Aika paljon vihreitä väriä nousee sieltä ylös, että kiva nähdä, että näin paljon hyvinvointiryhmien jäseniä on mukana. Kyllä. Tällä hetkellä tilanne on se, että noin puolessa Suomen kunnista on hyvinvointiryhmä, poikkihallinnollinen hyvinvointiryhmä, jossa on edustajia laajasti kunnan eri toimialoilta ja myös muilta tahoilta, esimerkiksi järjestöjen edustajia, luottamushenkilöiden edustajia myös ryhmistä löytyy noin kolmasosasta. Osassa kunnista tänä poikkihallinnon osan työryhmänä toimii kunnan johtoryhmä, erityisesti pienemmissä kunnissa. Työskentely on ratkaistu niihin. Hyvä. Eli nyt toivotan teidät kaikki tervetulleiksi Suuntavaaran kuntaan. Tässä kunnassa on asukkaita hiukan yli 20 000 ja kunta on erittäin pitkään tehnyt pitkäjänteistä työtä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kehittämiseksi sekä tiedolla johtamisen että sit hyvinvointijohtamisen saralla. Ja nyt tässä vaiheessa esittelen teille tämän session muut osallistujat. Eli meillä on puheenjohtajana toimii sosiaali- ja terveysministeriöstä Heli Hätönen, neuvotteleva virkamies. Ja nyt toivotan Helin tervetulleeksi Suuntavaaran kuntaan. Ja tässä vaiheessa annan puheenvuoron Helille ja voit tehdä esittelykierroksen. Markus Syrjänen, talous- ja hallintojohtaja Espoon
kaupungin sosiaali- ja terveystoimesta. Tämä on Minna Suomessa Ylöjärveltä. Mä olen kaupunginhallituksen jäsen siellä ja täällä Pirkanmaalla maakuntahallituksessa ja sitten tässä esivalmistelun hallituksessa myös katsonut luottamushenkilönä ja olen myös asukaslautakunnassa luottamushenkilö. Ja mä oon Fosse Satu Nokia kaupungissa vapaa-ajan johtaja ja hyvinvointipoliitikko. Niin kuin tulikin, niin mä oon Heli Härkönen SCM:ssä ja neuvottelukunnan virkamiehenä ja mun tehtävänä on nähdä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat kunnassa ja tulevaisuudessa. Ja sitten aloitetaan työskentely eli Suuntavaara kunnan hyvinvointityöryhmän kokous. Ja jätetään nuo omat organisaatiot taustalle. Tässä on tuo kokouksen asialista. Hyvä, kiitoksia. Tämä on vähän jännittävää meille kaikille, kun totesimme, että me olemme näyttelijöitä, mutta teemme parhaamme nyt tässä näin. Eli avaan kokouksen. Ja tänään meillä on aiheena yhteenveto näistä meidän keskeisistä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tuloksista Suuntavaarassa. Ja tätä varten me on sitten saatu tänne esittelijä Hanna Koskinen paikalle. Ja jos nyt tässä kohtaa kenelläkään ei ole mitään erityistä lisättävää asialistaa, niin mä ehdotan, että me mennään aika nopeasti kuuntelemaan, että mitä Hannalla on meille kerrottavaa. Ja sitten ehkä sitten sen jälkeen, kun Hanna on tämän esitellyt, niin sitten käydään vähän keskustelua, että mitä nämä tarkoittaa meidän kunnassa. Ole hyvä, Hanna. Tervehdys kokousväki. Ja tervehdys myös yleisöllä. Eli mun nimeni on Hanna Koskinen ja toimin tutkijana täällä Tampereella Teatrisari-tiimissä. Ensimmäisenä pieni mainos. Eli tosiaan tänään on julkaistu tämä uusi tilastokatsaus liikunnan tiedonkeruun tilanteesta. Jaettu sinne teidän kokousmateriaaliin, mutta löytyy myös sitten netistä. Täältä julkarin puolelta niin on tämmöinen PDF-tiedosto, eli sieltäkin se on sitten ladattavissa ja printattavista. Eli siinä on esitelty niin kuin koko maan tilanne, missä mennään liikunnan saralla. Että toisaalta nyt Suuntavaaran kunnassakin keskityn sitten myös pääsääntöisesti liikuntaan, mutta että tässä sitten koko maan tilanne nähtävissä. Eli kolme tämmöistä osiota, mitä käyn nyt sitten läpi näissä tuloksissa, esityksessä. Ensimmäinen siellä on asukkaiden hyvinvointi ja terveys. Toisena vertailutieto kunnan toiminnasta ja resursseista. Ja sitten viimeisenä kannustavan elementin alustava laskelma. Eli kolme osiota. Ensimmäisenä, miten suuntavaarallisten hyvinvointi ja terveys on muuttunut viime vuosina. Eli tässä on esitelty 8 Sotkanetin indikaattoria. Punaisella on merkitty ne indikaattorit, joissa nyt sitten on menty huonompaan suuntaan täällä Suuntavaarassa, ja vihreällä sitten ne, missä on tapahtunut positiivista muutosta. Ja tosiaan 8 indikaattorista vain 3 on nyt negatiivisella kehityksellä, että erittäin hyvin kuitenkin mennyt Suuntavaarassa. Ja koko maahan, jos peilataan, niin melkein samassa 3 indikaattorissa on toi negatiivinen muutos, että vain tuossa koulutuksen ulkopuolelle jääneissä, niin koko maassa ollaan parempaan suuntaan, sen sijaan Suuntavaarassa huonompaan. Eli myönteinen kehitys näkyy vahvasti suuntavaaralaisten hyvinvoinnissa ja terveydessä, mutta entä sitten tämä negatiivinen kehitys? Eli ensimmäisenä siellä on nuorisotyöttömyys. Eli 2013-2014 Suuntavaaran tilanne ja sitten verrattavissa koko maan tilanteeseen. Eli vaikka koko maassakin on hieman tultu huonompaan suuntaan, eli nuorisotyöttömyys on lisääntynyt, niin Suuntavaarassa on kehitys niin kuin radikaalimpaa, eli se on noin 6% lisääntynyt tämä nuorisotyöttömyys tässä 2014 vuoteen tultaessa. No sitten koulutuksen ulkopuolelle jääneet koulupudokkaat, 17-24-vuotiaat, eli siinä koko maan tilanne hieman parantunut, mutta sitten en tiedä mitä nyt on Suuntavaarassa tapahtunut, mutta 5% ollaan tuonne yli 18%
vuoden sisällä noustu, eli noin reilu kolminkertainen määrä tullut lisää koulupudokkaita. Eli jotain hyvin radikaalia ilmeisesti tapahtunut. Ja sitten kolmas näistä negatiivisista muutosindikaattoreista, tämä 8- ja 9-luokkalaisten oppilaiden ylipainoisten prosenttiosuus. Eli koko maassakin hieman tultu nyt 2008-2013 vuoden kehitys, niin hieman ylöspäin. Suuntavaarassa on tapahtunut joku pieni parannus tuolla 2010 tultu alaspäin, mutta sitten uudestaan lähdetty nousuun. Eli nyt sellainen noin 19% ylipainoisten osuus 8- ja 9-luokkalaisten oppilaiden keskuudessa. Tänään on julkaistu tosiaan noin uudet tiedot liikunnan ja perusterveydenhuollon tiedonkeruista. Tänään lähinnä keskityn vain niihin liikunnan tuloksiin, tietoihin. Eli kun tämän sote-uudistuksen myötä nyt sitten tämä sosiaali- ja terveyshuolto on menossa enemmän sinne maakunnan vastuulle, niin siksi jätän ne vähemmälle nyt tässä esityksessä, eli enemmän näitä suuntavaarallisten liikunnan indikaattoreita käydään läpi, mutta muutama poiminta perusterveydenhuollosta. Eli tässä on kolme indikaattoria. Ensimmäisen se on, että onko ikäryhmittäinen päihteiden käytön mittari käytössä. Ja voidaan katsoa, miltä se näyttää tältä TEA-viisari näkymässä. Eli sinisellä on siellä suuntavaaran palkkia, ruskealla koko maa. Eli sekä lääkärien vastaanotolla että terveydenhoitajan ja sairaanhoitajan vastaanotolla suuntavaarassa on mittari käytössä. Eli erittäin hyvin toimittu. Seuraavana työttömien terveystarkastusten tekeminen. Suuntavaarassa valitettavasti työttömille ei ole tehty terveystarkastuksia. Muut ikäryhmät siellä on hyvin katettuna, mutta työttömät jostain syystä ovat jääneet ulkopuolelle. Ja viimeisenä, onko kirjattua toimintaohjetta terveystarkastuksista pois jäävien tuen ja ohjauksen tarjoamisesta? Ja kouluterveydenhuollon puolella toimintaohje on, opiskeluterveydenhuollon puolella sitä ei ole. Ja äitiys- ja lastenneuvolan puolella on. Eli noin kolme on nyt, mihin ollaan kiinnitetty huomiota, ja niistä tosiaan opiskeluterveydenhuolto puuttuu. Ja sitten nämä liikuntaindikaattorit. Tässä on paljon tietoa, tulee tämmöinen ehkä tiedon tulva ähky, mutta että 10 indikaattoria, jotka ovat mukana nyt tässä kannustavan elementin kuntakohtaisessa laskelmassa. Ja siinäkin on nyt vihreällä merkittynä, missä suuntavaaralaisilla menee hyvin ja kolme alimmaista negatiivista, että niissä on parantamisen varaa. Voin tässä vaiheessa sanoa tuossa hieman aineistoa tutkineena, niin Suomessa on vajaa 10 kuntaa, joissa kaikki ovat vihreällä. Eli toisaalta melkein kaikissa kunnissa löytyy jotain edes kehitettävää. Ja nämä tulokset tai nämä indikaattorit nyt käyn näillä dioilla läpi, niin ei ole semmoista edestakaisin hyppimistä. Eli liikunnan edistämisestä vastaavat viranhaltijat osallistuvat lautakuntapäätösten vaikutusten ennakkoarviointiin. Suuntavaarassa toimii hyvin. Kunnassa kokoontuu säännöllisesti liikuntaseurojen ja yhdistysten sekä kunnan yhteinen asiantuntijaelin sekä kunta kutsuu koolle säännöllisesti liikuntaseurojen ja yhdistysten yhteiskokoukseen. Eli molemmat toteutuvat hyvin suuntavaaran kunnassa. Lasten ja nuorten liikuntaaktiivisuutta raportoidaan vuosittain hyvinvointikertomuksessa tai vastaavassa. Toteutuu hyvin suuntavaarassa. Ja mikä ilahduttavaa, myös kaikki muut nämä tiedonkeruussa mukana olleet kohdat tästä niin kuin hyvinvointikertomuksen raportoinnista tulee täytetyksi suuntavaarassa. Erityisesti siis tämä lasten ja nuorten liikuntaaktiivisuus, joka vaikuttaa nyt sitten siihenkin kannustavan elementtiin.
Kunnassa järjestetään kohdennettuja liikkumisryhmiä liikuntaseuratoiminnan ulkopuolella oleville lapsille ja nuorille. Taas suuntavaaralaiset voivat olla ylpeitä, näin tosiaan tehdään. Vain opiskelun ulkopuolella oleville nuorille ei tarjota kohdennettuja liikuntaryhmiä. Kunnassa toimii niin ikään poikkihallinnollinen työryhmä, jossa käsitellään liikunnan edistämistä. Kunta toteuttaa liikuntapaikkojen tai palveluiden käyttäjille erillisiä asiakaspalautekyselyjä vähintään joka toinen vuosi. Toimii hyvin. Myös kaikki muut nämä, millä tavalla kuntalaisia kuunnellaan, niin on otettu hyvin suuntavaarassa huomioon. Eli siinä oli ne positiiviset 7 indikaattoria ja sitten nämä seuraavat 3 negatiivista, jossa nyt sitten suuntavaaralaisten pitäisi vielä toimintaa parantaa. Eli suuntavaarassa ei ole sovittu, mikä hallintokunta koordinoi terveyttä ja hyvinvointia edistävää liikunnan koordinointia kokonaisuutena, ja kuntalaisten liikuntaaktiivisuuden kuvauksen sisältyminen hyvinvointikertomukseen puuttuu. Eli toisaalta sellaisia helppoja asioita, mitkä nyt sitten voitaisiin vielä hoitaa kuntoon. Ja viimeisenä indikaattorina lasten ja nuorten liikuntaaktiivisuutta ei seurata vähintään 2 vuoden välein suuntavaarassa. Muut kyllä hyvin seurataan, mutta lapset ja nuoret ovat jostain suusta jääneet pois. Eli summa summarum nyt sitten, mitä nyt näistä kannustavan elementin indikaattoreista, mitä muitakin siinä nyt tulee mukaan. Että kun esitys on ollut, että noin 6-12 euroa nyt sitten kunnissa jaettaisiin per asukas tätä kannustavaa rahaa, niin suuntavaaralaisille olisi tulossa nyt semmoinen 200 000 euron yhteispotti. Eli tässä reilun 22 000 asukkaan kunnassa, niin se tarkoittaisi semmoista vajaa 9 euroa per asukas. Eli siinä mielessä ihan hyvällä mallilla ollut. Kiitoksia. Kiitos Hanna. Kiitos Hanna. Erinomaista täsmällisyyttä aikataulussa. Usein kun tämmöiselle tutkijoille antaa puheenvuoron, niin puhetta riittää ja meitä voi olla välillä vaikea saada myös hiljaiseksi, mutta erinomaisen tiivis esitys. Jatketaan sitten yleisöäänestyksellä, eli mikä oli kiinnostavin tulos? Kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveydentilan muutokset, vertailutieto kunnan toiminnasta ja resursseista vai kannustava elementti rahoitukseen. Olkaa hyvä ja äänestäkää. Nyt on aika kirjallisesti kaikkia värejä nostettu siellä esille, ainakin vihreitä näkyy, eli kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveydentilan muutokset se oli esillä. Samaten siellä on keltaista ja punaista, eli myöskin resurssit ja tämä rahoituksen kannustavuus. Kaikkia näitä saatiin nyt. Ei ollut mikään yllättävä tulos, koska tiedon hyödyntämisessä keskeistä on juuri tiedon yhdistäminen ja se, että emme voi käyttää tietoa vain yhdestä eri lähteestä, vaan tarkoitus on rikastaa erilaisia tietoja ja koota niistä johtopäätökset ja tehdä niiden perusteella toimenpideehdotuksia. Hyvä. Sitten meillä on vuorossa minuuttikierros. Eli asteritän suuntavaaralaisen tykö. Minuuttikierros tarkoittaa sellaista työskentelyä, eli mä pyydän teitä kertomaan vuorotellen, tehdään tälle minuuttikierros, mikä tuloksista on omasta roolistasi katsoen tärkeää ja merkittävää. Tai mikä on oma ydinviesti. Mä pyytän myös reflektoimaan omia kokemuksia, mikä oli suuntavaaralle tässä kohtaa se asia, minkä haluatte nostaa esiin.
Eli jokaisella ryhmän jäsenellä on tasan minuutin puheenvuoro. Puhujaa ei saa keskeyttää puheen aikana. Toisen puheenvuoroa ei kommentoida. Ja minuutista pidetään kiinni. Mä olen kellokalle. Ja tämän minuutin voi haluta sanoa myös hiljaa. Me kierrätetään tätä mikkiä ryhmässä. Ja sitten aina vuorollaan jokainen saa tämän mikkiä. Me ehdottaisin, että aloittaisi vaikka Satu täältä reunasta, niin sitten puheenjohtaja saa sanoa sitten viimeisenä oman minuutinsa. Mä oon kellokalle, eli ei hätää. Asemoitun tähän kellokallen paikkaan. Niin kuin ensimmäisenä pääsee ääneen. Älä varasta, sä kun vietä varasta. Niin ensimmäisenä pääsee ääneen, eli kiitetään ensinnäkin asiantuntijaa tässä avustuksessa. No itsellä varmaan ensimmäisenä syntyi semmoinen tietynlainen huoli täällä suuntalaudassa näitä lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Eli siellä oli oikeastaan kaikki indikaattorit, jotka punaisella tässä alussa tuli, niin tavallaan taitoisella lapsiin ja nuoriin. Ehkä positiivista kuitenkin on se, että vaikka siellä esimerkiksi näytti, että yläkouluikäisillä oli ylipainoa, niin heidän kokemuksensa omasta terveydentilasta oli kuitenkin vihreällä. Eli koetaan, että on. Voidaan kuitenkin, tai että se on parantunut se pointti. Jos mennään sitten näihin tietysti oma toimialaa koskeviin kysymyksiin liittyen tähän liikunnan edistämiseen, niin jonkinlainen huoli ja mietintä heräsi heti siitä, että mitenköhän me ollaan täällä kummassa tähän kyselyyn sitten vastattu, että kun täällä oli, vaihdetaan kuulia. Ja tässä oli kiinnostavat tiedot. Nämä tuloksethan antaa ilman muuta meille päätöksenteolle pohjaa ja kannustusta, mitä olemme tarvinneet. Ja itse asiassa minua hämmästytti tässä eräänlainen liikkumattomuuden viesti. Ja mä mietin sitä, että onko kyse siitä, että onko kerätty jotenkin kanssa eri lailla, niin kuin säkin tuossa sanoit. Kun toisaalta meillä on olemassa urheiluseuroja ja meillä on myös kunta järjestämässä liikuntaa seuratoiminnan ulkopuolella, mikä on hyvä asia. Eli miten tätä voisi kehittää eteenpäin. Ja kansallisesti on erilaisia osallistamisen kanavia tullut lisää ja niitä mä nyt toivoisin kuntaamme, koska tässä liikkumattomuudessa voi olla joku sen tyyppinen viesti. Ja minä huolestuttaa erityisesti meidän nuorten työttömyysaste ja koulutuksen ulkopuolelle jääminen. Et tässä on nyt paljon huolenaiheita. Ja kun on aikaa, niin kerron vielä sen, että minusta tässä sote-maakuntavälissä ja meidän kunnan tulevaisuudessa niin nämä asiat on äärimmäisen tärkeitä. Millä lailla tieto kulkee? No hyvä, että otitte mukaan talousjohtajankin tähän ryhmään. Minusta tuntuu, että ei ole ihan tietoisia realiteeteista. Vaikka meillä menee ehdottomasti paremmin kuin naapurikunnassa Alassuuntavaarassa ja Vaillasuuntavaarassa, niin soten myötä meidän kunnan talous tulee olemaan varsin pieni ja nyt pienilläkin rahoilla ja yksittäisillä vakansseilla on merkitystä. Ja itse kiinnitin näissä tuloksissa huomiota nyt varsin hälyttävää, mielestäni hälyttävää yksityiskohtaa, että vaikka meillä perusaikuisväestöllä menee ok ja toimeentulotukea saavien määrä on paremmassa trendissä kuin valtakunnassa, niin nuoret on nyt pulassa. Koulutuksen ulkopuolelle jääneiden määrä on noussut 5% 18 vuodesta 13 vuoteen 14. Onko meillä koulun ovet jäänyt lukkoon vai mistä kysymys? Vakava paikka. Oli hyvä Arja. Varmuksen mennään vielä aikaa. Saatko käyttää sen? Joo, mä oon todella huolestuttanut tässä meidän nuoret myöskin. Ja
Ja tuota, niin kuin me tiedetään, niin syrjäytyneen nuoren hinta on aika iso talousjohtajalle. Niin kuin, meillä on luvassa tässä nyt 200 000 euroa, ja kun mä katson näitä tuloksia, niin, ja huomaan myöskin näitä prosessiasioita täältä, niin meiltähän puuttuu terveydenhuoltolain mukaiset terveystarkastukset koulutuksen ja työelämän ulkopuolella oleville. Eli sillä 200 000 me saadaan jo, tai sanotaan nyt 40 000, niin me saadaan yksi terveydenhoitaja, joka pystyy tämän homman hoitamaan. Lisäksi minua huolestuttaa se, että meillä ei selvästikään toimi nuorisotakuu tai nuorisolain mukainen etsivä nuorisotyö ja linkki meidän koulusta ja oppilaitoksista sinne. Että tässä on selkeästi niin kuin kehitettävää yhteistyössä sivistystoimen ja sitten terveystoimen kanssa siinä, että oppilaitoksista ilmoitetaan lainmukaisesti nämä pudokkaat. Sillä 200 000 saadaan kyllä ihan näitä asioita kuntoon sekä sitten tähän liikuntapuoleen, mutta mun mielestä niin kuin suurempi tässä on vielä tämä nuorisotyöttömien ja näiden pudokkaiden osuus. No niin, tässä onkin itse asiassa aika hyvin jo lähtenyt niin kuin jokainen tuomaa vähän niin kuin omalta alaltaan näitä asioita, ja mä kyllä itse ihan olen samaa mieltä, että täältä nousee nämä samat asiat, että tietysti kun vastaan tästä koko paletista, niin ihan voin yhtyä kyllä näihin kaikkiin näkökulmiin, että meillä on tämä lasten ja nuorten tilanne on selkeästi huolestuttava. En ihan vielä ruveta näitä rahoja kuitenkaan jakamaan tässä, että katsotaan mihin tämä menee, ja siinä mielessä toki talousjohtajan näkökulma on ihan oikein, että meillä on haasteita, mutta en mä ehkä nyt ihan näin synkkänä tätä tilannetta näkisi. Kaiken kaikkiaan tietysti näissä tuloksissa kiinnitti se huomiota, että meillä on ehkä jäänyt vähän, että se on kaiken kaikkiaan niin voisi, että meillä on niin kuin me ei ehkä nyt nostettu niitä positiivisia asioita esiin tässä, näitä meidän kunnan niin kuin vahvuuksia. Lähdettiin nyt kaivamaan ensin ne negatiiviset ja heikkoudet tässä, että ehkä nyt tässä jatkokeskustelussa sitten meidän pitäisi varmaan pikkasen katsoa myös sitä, että mikä meillä niin kuin on se, millä me päästään eteenpäin, että jotta tämä talous ei nyt vaikka romahda tässä, niin löytyy niitä vahvoja puolia. Mitäs puheenjohtaja haluaa toimia? Haluatteko tehdä vielä toisen kierroksen tai jatketaanko eteenpäin? Saako kaikki sen tietysti? Keskustella pääset kohta vapaasti ilman kellokautta. Joo, mennään eteenpäin. Hyvä. Miltä teistä kuulosti tuo minuuttikierros? Kenen ääni kuului minuuttikierroksen puheenvuoroissa? Paljon mahtui minuuttia asiaa. Kuuluiko kansalaisen, kuntalaisen, asukkaan ääni? Eurot puhuvat, eri hallinnon alat puhuvat. Olkaa hyvä ja äänestäkää. Selvästi eniten nousee punaisia lappuja, eli eri hallinnonalojen ääni kuuluu, niin sehän on hyvä asia. Kiitos. Hyvä. Ja nyt on työskentelyt osa, eli nyt saatte rauhassa keskustella ja pohtia Suutavaaran hyvinvointiryhmän näkökulmasta näitä asioita. Hyvä, kiitos. Ja minä oikeastaan avaisin nyt keskustelun näiden johdantopuheenvuorojen jälkeen. Ja niin kuin tuossa jo tulikin yleisökin hyvin toi esiin, että jokainen nyt katsoi tätä tähän mennessä vähän niin kuin omalta tontiltaan. Niin mä ehkä nyt haastaisin tässä tätä joukkoa, joka hyvin on näitä tuloksia jo pohtinut ja katsonut, mutta nyt meidän pitäisi varmaan niin kuin miettiä myös sitä, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa meidän yhdessä tekemisen näkökulmasta. Ja miten me niin kuin, minkälaisia asioita me lähdetään niin kuin näitä tietoja hyödyntämään ja soveltamaan tavallaan sitten meidän kunnan näkökulmasta, että ehkä tullaan nyt sieltä omilta tontioilta pois. Että tämmöiseen vähän haastaisin teitä. Mä tiedän, että te olette hyvä porukka lähtemään tähän keskusteluun. Niin kuka haluaa lähteä avaamaan? Niin, mähän ehkäisevän terveydenhuollon päällikkönä Suuntavaarassa niin edustan äitiys- ja lastenneuvola- ja koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa, ja
ja me tavataan kaikki lapset ja nuoret. Ja tässä on huolta selkeästi lapsista ja nuorista. Ja mehän emme neuvoloissa ja opiskeluterveydenhuollossa koskaan tee työtä ihan itsekseen, mutta me tapaamme kaikki ja me saamme heihin myöskin yhteyden sillä lailla, että mä näen tässä, että me ollaan tehty todella hyvää työtä. Meillä on paljon näitä elementtejä jo olemassa, mitä on, eli meillä toimii terveystarkastukset ja niin edespäin, mitä täällä oli näissä indikaattoreissa, mutta että niistä kohdista, missä me nyt tällä hetkellä näyttää punaiselta, niin ihan tämän oman hallinnon alani niin puolesta, niin tässä täytyy tehdä korjausliikkeitä, niin kuin mä sanoin just, että terveydenhuoltolain mukaisesti ne työttömien ja näiden nuorten terveystarkastukset, niin toivoisin, että niihin nyt satsataan. Ja en tarkoita sitä, että me tehdään tässä yksin työtä, vaan sillä lailla, että niin kuin mä sanoin tuossa lyhyessä puheenvuorossa, tässä täytyy tehdä yhteistyötä myöskin sitten Sivistysviraston kanssa ja toki myöskin Liikuntaviraston kanssa ja lähteä miettimään sit sitä, että millä lailla me saadaan tätä paremmin nyt sitten niin kuin rakennettua sellainen yhteistyörakenne niillä vähillä euroilla, mistä toi Markus on huolissaan, että mä jo tuhlaan niitä, mutta jos me mietitään, että yksi syrjäytynyt nuori maksaa 1 000 000, niin oltaisiin saatu 200 000 euroa, ja meillä on aika monta nuorta sieltä, jotka tällä hetkellä on niin kuin pulassa, niin se 40 000, mikä laitetaan siihen terveydenhoitajaan, joka pystyisi sitten esimerkiksi kouluopiskeluterveydenhuollon yhteydessä tavoittamaan näitä nuoria sitten yhteistyössä myöskin nuorisotoimen kanssa, niin olisi mun mielestä aika hyvä investointi tähän. Enkä tarkoita tätä nyt pelkästään sillä, että paisutan tässä omaa hallinnonalani, vaan sillä, että ihan oikeasti nämä nuoret tarvii nyt apua ja että meillä on lakisääteiset niin kuin systeemit nyt pikkusen retuperällä tässä kohtaa, vaikka muissa kohtia ollaan kyllä aika hyvin selvä. Markku, sitten minä. Joo, jos mä ekana vaikka laajentaisin euronäkökulmaakin meidän kuntaa laajemmaksi, niin ensinnäkin jos katsoo tätä HYTE-kerrointa ja tätä 200 000, jota siitä ollaan saamassa, niin se ei ole nyt euronäkökulmassa se kaikista oleellisin. Sehän on pois, ja se on ikään kuin osa kunnan tulevaa rahoitusta ja siitä valtionosuudesta pois, ja se todellinen liikkumavara ei ole se 200 000, vaan jos me saataisiin täydet pojot Timon mittarista, niin me saataisiin semmoinen 260 000. Eli me puhutaan semmoista 60 000 euroa niin kuin mahdollisesti saavutettavissa olevasta lisärahasta. Ja musta se nyt ei ole tässä ikään kuin, tämä asia on paljon suurempi kuin se. Mutta tämä HYTE kertoo, että nämä mittarit on nyt ihan musta tosi oleellisia meille. Musta meidän pitäisi meidän kunnassa nyt orientoitua niiden ympärille laajemminkin. Ja erityisesti tämä nuorten mittarit, mistä äsken puhuttiin, niin kyllähän voi näyttää siltä, että tuosta ei, niin kuin meidän pitää saada muutos siihen, ettei se blokki sitten siirry tuonne aikuisväestöön tuommoisessa kunnossa ja niihin mittareihin, että toisin tämän työllisyysnäkökulman tähän vahvasti mukaan. Ja sitten toinen näkökulma, eli nyt tullaan niihin isoihin rahoihin, niin nyt kun tämä maakuntakin ilmeisesti on jo käynnistynyt, vai mitä huolta me eletäänkään tässä, niin siellähän on nyt sitten iso budjetti. Ja se työ, mitä me tehdään, niin se on suoraan niin kuin heidän tavoitteitaan tukevaa. Että nyt ehdottomasti pitää sitouttaa se pulju, se norsunluutorni siellä suuntamaakunnan pääkaupungissa tähän meitäkin palvelemaan. Joo, mä ajattelin tässä, että ratkaiseeko meidän ongelmia nyt sitten se, että me saadaan terveydenhoitaja tekemään terveystarkastuksia, kun tässä on vuosikausia täällä kunnassa puhuttu, että kuntalaisten ääntä pitäisi kuulla. Ja nyt on tietysti hienoa, että tässä tuodaan näitä mittareita esiin, mutta tästähän on jo puhuttu pitkään ja kärjistän tarkoituksella, kun on pyydetty kärjistämään tässä keskustelussa. Elikkä mä ajattelisin, että nythän esimerkiksi talousjohtaja on täällä sanonut, että pitää säästää kaikilta toimialoilta, niin nythän me ollaan teknisen puolella. Esimerkiksi meillä ei ole enää aurata niitä liikuntapaikkoja, jotka on siellä näiden lapsiperheiden lähettyvillä, jotka on kaikkien saavutettavissa. Ja sitten meillä on ne koulujen pihapiirit, niin sielläkään ei suostuta auraamaan. Ja sitten ne kolmannen sektorin, me sanotaan, että kenellä on vastuu, ne kolmannen sektorin, ne yhdistyksiä ei oteta mukaan.
Et eikös meidän kunnassa pitäisi nyt lähteä siihen, että otettaisiin sieltä se kolmas sektori ja ne yhdistykset mukaan tähän ja ne perheet ja koulut, koulujen niin kuin vanhemmat. Ja, et miksi me ajatellaan nyt vaan täältä meidän palveluita nyt tässä kohtaa? Tietysti se on tavallansa ymmärrettävää. Sitten on huolena mulla kyllä myös ne lapset ja nuoret ja ne perheet, jotka eivät ole aktiivisia, jotka ei tule näihin urheiluseuroihin, jotka ei lähde siihen höntsykerhoihin. Et mun mielestä teidänkin pitäisi hakea ratkaisuja kaikkien tähän, millä lailla me tavoitetaan ne kaikki lapsiperheet. Ja sen takia ajattelen, että onko nämä koulut sitten keskeisessä ja ne kouluympäristöt, mitä niistä rakennetaan. Tässä on tullut erilaisia argumentteja esitetty jo edellisessä puheenvuorossa. Joo, komppaan edellisessä puhujaa siinä, että ehdottomasti kun lähdetään suunnittelemaan näitä erilaisia ratkaisuja ja halutaan niin kuin vaikuttavia toimenpiteitä, niin meidän pitää ottaa varsinkin, kun on nuorissa ja lapsissa kysymys, niin myöskin ne nuoret ja lapset siihen suunnitteluun mukaan. Erityisesti alleviivaisin sitä nuorten kohdalla. Että että mitä toimenpiteitä sitten tehdäänkään, niin ei täältä ole julkoisessa käsin niitä suunnitella. Mä ehkä jäin tuossa miettimään vähän sitä, kun tässä avattiin tämä keskustelu tässä yhden terveydenhoitajan niin palkkaamisesta, että niin kysymys on, että mitä sitten, että jos me saadaan sieltä tuloksia, saadaan käytyä sieltä, saadaan nuoret esimerkiksi käymään terveystarkastuksissa tai saadaan perheet käymään neuvolassa, niin onko meillä itse asiassa olemassa sitten välineitä, mihin me niitä perheitä ohjataan? Että jos siellä on lapsilla ylipainoa tai havaitaan sitä, että on liikkumattomuutta tai muuta keskeisesti terveyttä hyvinvointiin vaikuttavia asioita, niin mä oon vähän kuullut, että naapurikunnissa on panostettu aika paljon esimerkiksi liikuntalähteeseen. Niin meillä se ei kuitenkaan ollut keskustelussa tai on ehkä joskus tuotu esille, mutta ei sitä oikein otettu niin vakavasti. Meidän pitäisi varmaan niin kuin yhteistyössä erityisesti terveydenhuollon kanssa saada aikaan se ohjausjärjestelmä, että sitten meillä on myöskin tarjota niitä vaihtoehtoja kuntalaisille. Joo, mä ihan kohta Ari annan sulle. Mä arvaan tämän. Lähdetään näitä euroja nyt jakamaan näin tiiviisti tässä jo ja miettimään tätä. Minun mielestä tässä nousi kyllä hirveän tärkeitä asioita ja itse asiassa nämä ei kyllä niin kuin riitele keskenään. Sen takia mä ihan lyhyesti tässä sanon ennen kuin annan sitten sinun vielä vastata tuohon. Niin mä ehkä mietin itse nyt tässä kohtaa, kun nyt meillä on tämä sote ja meillä on tämä, niin kuin tässä tulevaisuuden kuntakehittelyssäkin on ollut nyt tämä elinvoimainen kunta ja hyvinvoiva kunta, ja tietysti meillä nämä työllisyysasiat on hirveän tärkeitä, ja niitä ei nyt tässä kovin paljon niin kuin nostettu esiin, vaikka ne on meillä näiden meidän eurojen kannalta aika keskeinen. Mutta jotenkin mä niin kuin kuulin tässä, mitä te nostitte hyvin esiin, niin oli se, että meidän pitää rakentaa yhteistyötä, ehkä vähän tiiviimpääkin yhteistyötä sinne maakunnan suuntaan, että me ollaan oltu vähän ehkä tämmöinen, me ollaan oltu aika tyytyväisiä olotilaamme, että ja tämmöinen ajateltu, että meillä ei ole niin kuin sitä niin paikkaa, mutta kyllä se ihan selkeästi on yksi sinne. En ihan ehkä näe sitä, että pelkästään, että jos me, niin kuin me tehdään heidän pussiin kaikki, että kyllähän ne hyvinvoivat kuntalaiset tuo meille, on niin kuin, hyvinvoiva kuntalainen on hyvä veronmaksaja, että kyllä meidän niin kuin täytyy tämä näkökulma muistaa tässä koko ajan. Mutta sitten mä en ihan nyt vielä lähde näihin tehtävän jakoihin ja lisäresursseihin. Et kyllä mä jotenkin niin kuin mietin, että pitäisikö meidän yhdessä niin kuin katsoa vähän tätä tarkemmin, että mitkä niitä meidän tavoitteita olisi, että ennen kuin me lähdetään niin kuin resursseja ohjaamaan. Että ihan nyt vaikka, ei nyt ihan varmaan tässä pöydässä, mutta ehkä vähän pidemmällä aikavälillä myöskin nimetä, me voitaisiin ehkä vähän tässä niin kuin näiden pohjalta niin kuin vielä hahmottaa sitä, että mikä olisi se meidän tavoite. Ja sitten vasta niitä resursseja ruvetaan miettimään, kun meillä on ne tavoitteet. Vaikka Arja, sun perustelut oli kyllä todella niin kuin hyviä ja niin kuin ymmärrän teidän tilanteen, että siellä on painetta, mutta kun meidän täytyy niin kuin katsoa ehkä vähän niin kuin niiden tavoitteiden kautta sitä. Ja sitten ehkä, mikä musta oli tuossa Minnan puheenvuorossa, oli erinomaisen tärkeää, niin oli tämä, että ne meidän kuntalaiset pitäisi saada nyt tähän mukaan. Että kyllähän nämä tulokset näyttää sille, että siellä on joku joukko nyt, jotka on niin kuin pois tästä niin kuin keskustelusta niin kuin meidän kanssa, vaikka me aika hyvin tunnetaan joukkomme, mutta siellä on joku tämmöinen niin kuin ehkä joku ryhmä, joka on jäämässä nyt ulkopuolelle. Mutta nyt mä annan Arja sulle. Joo, mun huolini oikeastaan on tässä se, että tämä meidän etsivä
nuorisotyö, niin kun tämä on kuitenkin nuorisolain mukaista toimintaa, että koulusta ja oppilaitoksista ilmoitetaan sitten etsivään nuorisotyöhön, jos joku jää vaille koulutuspaikkaa perusopetuksen jälkeen, tai sitten jos keskeyttää tämän koulun, että siinä mä tietenkin kärkkäänä toimialajohtajana niin heti olen esittämässä omat argumenttini sitä varten, että mä näen ne käytännön ehkä toimet, millä sitten voi tehdä yhteistyötä, mutta se, että niin kuin meidän täytyisi kuitenkin tässä pöydässä nyt ymmärtää se, että meidän täytyy niin kuin lakisääteiset velvoitteet tehdä. Eli nuorisolain mukaisesti meidän täytyisi katsoa nyt, että tämä etsivä nuorisotyö on, se ei selkeästi nyt toimi, koska meillä on näin paljon nuoria, jotka ei ole jääneet ulkopuolelle. Ja sitten kuitenkin niin kuin terveydenhuoltolain mukaan meidän täytyisi järjestää terveystarkastuksia myöskin näille, ketkä on koulutuksen ja opiskelun ulkopuolella. Eli en mä ajattele sillä lailla, että se terveystarkastus ketään pelastaa, mutta sen tavoitteena on myös se, että siinä katsotaan sitä elämänhallintaa ja sitten sen nuoren kokonaistilannetta. Ja jos me saadaan niin kuin tämä nyt, että tässä kuitenkin me aika pienessä kunnossa toimitaan, niin saadaan nämä kaksi linkattua yhteen. Eli tämä etsivä nuorisotyö ja niin kuin nämä lakisääteiset asiat, mitkä me joka tapauksessa tehdään. Mutta sitten niin kuin, et kuitenkin niin kuin ajattelen sillä lailla, että eurojen suhteessa niin meidän kannattaa satsata nimenomaan näihin nuoriin, mutta jotta meillä ei ole sitten niitä huonosti voivia aikuisia, niin kuin Markus tuossa hyvin argumentoi. Tästä liikunnasta vielä sitten se, että kouluissa ja oppilaitoksissa, niin tässäkin meidän kannattaa varmaan tehdä yhteistyötä nyt meidän sivistystoimen kanssa. Että tiedän, että tuolla suuremmissa kunnissa esimerkiksi Vantaalla on tällainen liikkuva koulusysteemi, joka on ihan siihen kouluarkeen rakennettu. Ja se toimii siellä sillä lailla, että terveydenhoitajat poimii sieltä sellaisia liikkumattomia lapsia ja perheitä, ja heille voidaan jakaa sitten esimerkiksi uimahallilippuja ja sitten on liikkuva koulu muutenkin sillä lailla, että siellä kouluympäristössä kiinnitetään tähän. Ja tietenkin meidän tekninen toimi siitä, että meidän koulu, tämä uusi hieno koulurakennus, että sinne tulee sitten sellaiset väylät, että siellä, sinne ei tarvitse sitten autolla kuljettaa kaikki lapsia ja näin. Tämä oli tärkeää. Sitten Satu, sinulla oli tämä. Niin oikeastaan nyt tähän heti, että kun jos katsotaan näitä meidän TEA-liisarikysymyksen tuloksia täältä, niin meillä ei varmaan ole oikeastaan sovittu, että kuka tätä terveyttä edistävää liikuntaa koordinoi niin kokonaisuutena. Vai onko meidän työryhmän jäsenillä jollakin? Tai on tämmöinen huoli, mä mietin, että olen automaattisesti ajatellut niin, että se kuuluisi vapaa-aikapalveluun ja liikunnalle, mutta tähän kyselyyn ollaan kuitenkin vastattu toisin, että se niin vähän indikoi siitä, että ei ole ihan meille itsellekään selvä, että kuka sitä tekee. Että varmaan siitä olisi ainakin hyvä lähteä, että kenelle se koordinointivastuu kuuluu. Ja, että jos halutaan niin lähteä kehittämään niitä asioita enemmän sitten. Ja sitten toisin kyllä esille, että meidän niin hyvinvointityöryhmä tässä ryhmässä nyt ollaan jäseninä, että kaikki toimialat nyt niin oivaltaisi sen, että se on niin kuin yhteistyön summa, ettei käy niin, että toisten toimialojen niin asiat sitten jää alle tai että joku asia niin menee toisen edelle. Että meidän täytyisi varmaan vielä meidän omaakin yhteistyötä tässä hyvinvointiryhmässä vähän tiivistää, että saadaan niin asioita eteenpäin. Joo, minusta on hienoa, että tässä hyvinvointityöryhmän työskentelyn aikana niin kaikki toimialat on tosiaankin katsonut tätä hyvinvointia ja mikä on heidän roolinsa. Eli se on kiitos teidän kaikkien tässä asiantuntijoiden. Ja sitten halusin sanoa, että terveystarkastukset on kyllä minunkin mielestä olennainen siinä, että siellä saavutetaan kaikki, jotka on siellä Oulun penkillä. Ja allekirjoitan tämän, että etsivä nuorisotyö on vähän mennyt meillä nyt jäänyt jotenkin kehittämättä siihen määrin kuin tarvittaisiin. Ja ihan hienoa, että jos nyt voidaan
laittaa vireille toimenpiteitä, joilla tähän puututaan. Oikeastaan kysyisin jatkossa, että miten sitten jatkossa, niin mistä me voidaan itse päättää, kun tulee tämä uusi sote-maakunta ja esimerkiksi nyt sitten tämä etsivä nuorisotyö, niin onko se sitten siis meillä kunnassa jatkossa? Ja millä prosessilla te olette ajatellut täällä kunnassa sitten sen maakunnan kanssa käydä vuoropuhelua näissä asioissa? Ja kun me nähtiin tässä, että meille tulee ne kannustimet ja indikaattorit, niin näin niin kuin kunnanvaltuutettu, kaupunginvaltuutettuna, niin meillähän on kuitenkin sitten talous, mikä tässä sitten tulee määrittää jatkossakin, niin oletteko te näitä asioita suunnitelleet eteenpäin? Ja vielä näiden tutkimustulosten valossa, niin meillä on ollut tosi paljon tehtävää ja samaan aikaan, kun pitäisi vielä maakuntauudistukseen mennä ja sote-uudistukseen. Joo, puheenjohtaja, sä kysyit sitä, että mihin fokusoitetaan, eikö niin? Viime vuonna meillä oli joka 20. nuori ei ollut koulussa. Ja nyt joka 5. nuori tänä vuonna ei ole koulussa. Tämä on valtava muutos. Mä ehdotan, että me otetaan se siihen ykkösfokukseksi ja sit pohditaan näitä arjen kehittämiä toimenpiteitä, että onko ne oikeasti tuloksellisia siitä näkökulmasta. Mä uskoisin, että jos tämä kehitys jatkuu tämmöisenä tai edes tilanne säilyy tämmöisenä, niin se alkaa näkyä myös meidän niin kuin näissä terveyskäyttäytymisessäkin, että olen tässä maallikko, mutta kuvittelisin, että nuori, joka ei ole koulussa, on paljon todennäköisemmin liikkumaton ja tupakoiva ja niin edelleen. Eli kyllä mä nostaisin tämän nyt ihan ykkösfokukseen näitä. Joo, tästä täytyy varmaan tehdä sen muutovaaran kanssa yhteistyötä, kun niillä on se uusi kampus siellä tulossa sinne ammatillisiin koulutukseen ja niin edespäin, että katsotaan. Mutta todellakin, mä en ehkä niinkään vielä ihan näin nuorien kanssa siihen työttömyyteen, vaan siihen nimenomaan siihen koulutukseen nyt katsoisin, että kuitenkin se, että ihmisellä nuorella on joku koulutustausta muukin kuin se peruskoulu, joka ehkä näillä meidän nuorilla joillakin vielä jäänyt jopa kesken, niin se on aika tärkeä asia nykypäivänä. Mutta tästä yhteistyöstä, kun kysyit, että millä lailla sitä sitten maakunnan kanssa tehdään, niin sepä onkin mielenkiintoinen kysymys, että kun me ollaan siellä maakunnassa kuitenkin aika pieni tekijä, mutta joka tapauksessa niin on kyllä kuullut, että on sellaisia hyviä yhteistyömalleja ihan siitä, että varhaiskasvatuksen kanssa tehdään yhteistyötä tällaisissa koordinaatioryhmissä ja missä on just neuvolan edustajia ja kuntoutuksen ja sit sosiaalipuolen myöskin, että näistä vanhoista kuntien rakenteista täytyy varmaan sitten yrittää rakentaa jotain sellaista rakennetta, jolla me päästään sitten myöskin maakunnan kanssa tekemisiin niin, että se on riittävän konkreettista. Nyt mä annan vielä yhden puheenvuoron teille ja sitten meidän täytyy kyllä nämä meidän yhteinen tavoite tässä ruvetaan nyt sitten muodostamaan. Minna ja Satu vielä. Minna kysyi vaan, että onko mahdollista tehdä Muuntovaaran kanssa yhteistyötä? Esimerkiksi tässä, että jos heillä on tämä etsivä nuorisotyön osaaminen erilaista, niin varmasti ajatella, että voitaisiin me sitä kehittää. Kyllä, varmaan. Siis kyllähän meidän kunnassa etsivä nuorisotyöntekijä on, mutta se on tuo työllisyysyksikössä. Nyt meillä ei ole tässä sitä, että ehkä meidän talousjohtaja tietää paremmin johtajassa on sitä yksikköä, että mitä tämä homma on hoidettu. Mutta mulla olisi sellainen ehdotus, että meidän kannattaa miettiä tätä asiaa, että olisiko se sitten kuitenkin niin kuin parempi, että tämä etsivä nuorisotyö niin kuin integroitaisiin meidän nuorisopalveluiden kanssa jotenkin. Saataisiin sitten tuolta liikuntapuolelta esimerkiksi sitä eri tapaohjelmista ja muuta sitten näille nuorille. No niin, Satu lähtikin jo tätä meidän vähän tavoitetta tässä jo ikään kuin viemään. Itse kyllähän tämä nyt ihan selkeästi tämä meidän keskustelu on fokusoitunut siihen, että se nuoret on nyt se meidän niin kuin tavallaan, että siihen tätä meidän tavoite lähtee kerimään. Mä ehkä vielä sen verran haastan teitä, että ollaan oltu tästä tosissaan tätä kohderyhmää lähdetty, mutta että jos mä ajattelen kuitenkin, että me ollaan tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ryhmä, että eikä me nyt lähdetä niin kuin sammuttamaan sitten tulipaloja, että keskitytäänkö me nyt jo niihin nuoriin sitten tässä, jotka ovat jo menneet, vai yritetäänkö me sitten vielä löytää tämän yhteistyön avulla niin kuin ikään kuin niitä keinoja, millä meillä ei tule niitä nuoria, jotka eivät ole koulutuksessa ja jotka voivat huonosti, että
ehkä tässä niin kuin tietysti etsivä nuorisotyö on yksi keino siihen, mutta pitäisikö meidän nyt samalla tässä myös sitten niin kuin hieman katsoa sitä niin kuin laajemmin, että mitä näiden nuorten elämässä tapahtuu, että ne on siinä tilanteessa. Ehkä jos ihan nyt, mä tiedän, että meillä on, katson tuonne aikaa, että onko meillä kuinka hyvin on aikaa. Että mä ehkä nyt haastaisin teitä sitten siihen, että on tietysti kauhean helppo ratkaisu ottaa se yksi. Mä en sano, että meillä ei voisi olla mahdollisuutta siihen resurssiin, mutta viesti on se, että pitäisikö meidän miettiä myös sitä, että mikä meidän niin kuin tässä kunnassa tekee sen, että meillä niin kuin tulee nuorille tämmöinen elämäntilanne, tai nuoret joutuu ajautumaan, ja tulee, että olisiko tämä yksi sellainen asia, mitä meidän olisi hyvä miettiä tämä ennaltaehkäisyn näkökulmasta. Joo, kyllä minä olen ehdottomasti puheenjohtajan kanssa samaa mieltä, että meidän pitää tietysti saada nämä perusohjauspalvelut kuntoon, mutta että sitten iso kysymys on juuri se, että mitä me tehdään sitä perustyötä siellä nyt esimerkiksi sivistyspalveluissa, vapaa-ajanpalveluissa ja ennen kaikkea se, että miten me tehdään yhteistyötä meidän eri toimijoiden kesken, mikä tuossa äsken vähän tulikin esille. Että kuitenkin se perustyö, kun tehdään hyvin, niin todennäköisesti tulevaisuudessa on paremmin voivia nuoria, lapsia ja aikuisia. Joo, tässä kiitos kun otit tämän esiin, kun mä tässä alkupuheenvuorossa kysyinkin sitä, että miten me tavoitetaan ne ihmiset, jotka ei ole aktiivisia. Ja mä ajattelin, että siellä on näitä perheitä. Ja niin kuin valtuusto edellisellä kertaakin päätti nyt sitten ryhmäkokojen päiväkotien, mä menen kauas, kun luottamushenkilöllä on tapana yleensä mennä, kun nämä ryhmäkootkin päätettiin päiväkodeissa kasvattaa ja sitten päätettiin, että luovutaan tästä subjektiivisesta päivähoito-oikeudesta, siis että sitä ei enää ole, niin sehän kaikki juontaa sieltä nyt sitten. Eli me ollaan kunnassa tehty sellaisia päätöksiä ja nyt sitten tämä meidän henkilöstön osaaminen on mitä suurimmassa roolissa. Miten he siellä lapsiperheiden kanssa, kun on ryhmäkoot niin suuret taloudellisista syistä, niin miten he pystyvät siellä toimimaan ja auttamaan sitä ryhmäytymistä ja lasten kasvua siellä. Ja sitten myös kouluissa sama asia, että nyt me on integroitu nämä erityisoppilaat sinne luokkiin. Miten se kaikki meidän hiljaiset, ne, jotka eivät saa tukea opettajalta yksilöllistä tukea. Et me ollaan niin kuin tosi suurien asioiden äärellä mun mielestä tässä, että millä lailla me tuetaan perheitä. Ja kyllä mä toivoisin, että me voitaisiin myös sinne maakunnan suuntaan katsoa, ei pelkästään sellaisena pahana sutena, vaan että ja näihin kansallisiin asioihin, mistä me saadaan tukea ja ratkaisuja. Että kuka teistä viranhaltijoista sitten voisi hakea sitä tietoa meille ja meidän niin kuin asioiden edistämiseksi, että me hyödynnettäisiin sitä tietoa, mikä on käytettävissä. Niin, siinä missä poliitikko lähtee aina kaukaa, niin sitten virkamies katsoo sitä minkä itse parhaiten tietää. Ja näen tässä sellaisen asian, kun miten tavoitetaan, niin meillähän koulussa ja oppilaitoksissa kuitenkin on nämä kaikki nuoret ja lapset ja heitä siellä tavataan. Ja tässä on varmaan niin kuin se juttu, että mistä tässä oli jo puhettakin, että tämän yhteistyön tekeminen täytyy varmaan ulottua meidän pienessä kunnassa vähän laajemmallekin kuin se, mihin me ollaan totuttu. Eli sivistysvirasto ja sitten vapaa-aika tähän, että kannattaa miettiä tätä, millä lailla se tehdään, mutta se mikä meiltä ei puuttu myöskin noiden TEA-viisarin keinojen mukaan on se, että terveystarkastuksissa pois jäävien tuen tarvetta ei kartoiteta, joka on sellainen asia, mikä pitäisi tehdä. Ja sieltä kyllä aika varmasti tavoitetaan niitä asioita ja niitä nuoria ja niitä perheitä ja saadaan selville myöskin sitä, mutta että tässä kohtaa tulee sitten se pieni resurssikysymys, jota näin ehkäisevän terveydenhuollon päällikkönä tässä mietin, että otanko sieltä neuvolan puolelta nyt sitten sinne nuoriin, jolloin sitten tämä on vähän niin kuin hölmöläisen peiton jatkamista, vai ihan oikeasti kannattaisiko nyt kuitenkin sitten satsata siihen, että nämä työntekijät, joiden palkkakustannukset ei kuitenkaan ole hirveän isot, jotka näkee kaikki lapset ja nuoret, niin saisi sen resurssin, että he voisivat ihan oikeasti, mä tiedän, että nyt siellä on tosi tiukkaa, niin
katsoa myöskin ne, ketkä ei sinne terveystarkastuksiin tule. Eikä se todellakaan tarkoita sitä, että he vaan niin kuin seuloja katsoo, vaan sitten ollaan yhteydessä ja tehdään yhteistyötä nuorisotoimen ja näin kanssa. Ja, ja se on ehdottoman tärkeää, että me mietitään niin kuin pidemmälle, mutta tässä tilanteessa, mikä meillä on, on aika katastrofaalinen. Eli niin kuin ehdottaisin kuitenkin tässä, vaikka tässä nyt laajempaa ratkaisua haetaan, että katsotaan nyt niin kuin ihan ensimmäisessä kuitenkin tämä akuutti tilanne, että saadaan nämä nuoret pelastettua, mitkä nyt on niin kuin pelastettu. Tällä käsikirjoituksen ulkopuolelta vähän pelottavan realistista hallintorajat ylittävää kokoustamista tässä. No niin, ja sitten takaisin elokuvaan. Meillä on täällä näitä 17-24-vuotiaita noin 1500, ja nyt niissä on noin 300 niistä on nyt hukassa meiltä kokonaan, niin voisin nyt tässä sitten talousjohtajana myöntyä, että jos määräaikaisesti nyt otettaisiin tämä projektiluotoisesti hyppysiin heti per heti ja käytäisiin nämä 300 nuorta läpi, se on kuitenkin pieni porukka, ja sitten katsotaan, mitä me on sillä saatu aikaiseksi, ja sitten uudelleen harkitaan. Se on tietysti hienoa, että tähän ratkaisuun päästään ja tavoitteet, ja mä itse oikeastaan tässä kohtaa sitten kyllä näkisin hirveän tärkeänä, että kun se 300 niin kun otetaan tässä niin kun tarkempaa tarkastelua, että siihen niin kun liittyy myös nyt sen tavallaan semmoinen työskentely, eli heidän kanssaan katsotaan sitä, että tavallaan päästään siihen ehkäisevään näkökulmaan, eli pystytään niin kun suuntaamaan meidän palveluja siihen, että tavallaan tätä uutta 300 ei tule, koska jos me nyt vaan niin kuin näitä 300 autetaan ja meillä ei mikään muutu, ehkä se, niin se ei ole kovin pitkäkantoinen ratkaisu. Että kyllä mä siinä mielessä niin kuin näen tämän Minnan ehdottoman ratkaisun niin kuin ihan, tai semmoisena niin kuin yhtenä niin kuin avauksena, mutta toisaalta niin kuin mun mielestä nyt niin kuin ymmärrän tietysti poliittisesta näkökulmasta varmaan tämmöinen niin kuin laajempi ehkä vähän ajatusten ilmaanheitto on tarpeen, mutta että meidän täytyisi kyllä varmaan aika tarkkaan miettiä, että missä kohtaa niin kuin on ne taitekohdat siihen, että missä vaiheessa me päästään kiinni, ja myös niin se, että minkälaisia niin kuin eriarvoistavia mekanismeja meillä tässä niin kuin tällä hetkellä on, että onko se aina niin kuin tämä 300, onko se hyvin samantyyppinen ryhmä, joka meille syntyy, ja mulla ei ainakaan ole tällä hetkellä siitä tietoa. Ja sitten oikeastaan toinen asia, ennen kuin annan sitten vielä Minnalle puheenvuoron, niin tähän talouspuoleen käännyn tässä katsomaan, että kyllä minua pikkasen niin kuin kiinnostaisi se tietää, että kuinka paljon meidän kunnassa oikeastaan niin kuin tällä hetkellä on niin kuin tämä niin kuin ehkäisevän ja edistävän toiminnan, niin kuin paljon me siihen niin kuin rahallisesti satsataan, ja paljon meillä sitten esimerkiksi nyt niin kuin menee tämmöiseen vähän niin kuin, mä nyt puhun vähän Arja pahoittanut tulipalon sammuttamisesta, mutta tavallaan sitten jo siihen korjaavaan puoleen, että niin kuin olisi hyvä semmoinen kokonaiskuva jossain vaiheessa tälle ryhmälle saada tästäkin. Minna ja Satu. Hei, väliaikatietona. Teillä on nyt vajaa 10 minuuttia aikaa päättää tämä kokous, niin koittaa päästä johonkin. Päästään, me ollaan just pääsemässä, joo. Mä ehdottaisin myös tähän, että meidän pitäisi tehdä jonkinlaisia yhteisöllisyyteen liittyviä hankkeita, että hyvin pienellä panostuksella, että jos me annettaisiin jotenkin vanhempainyhdistysten ja seurojen hakea tämmöistä niin kuin osallisuusrahaa, eli jonkinlaiseen toimintoihin, vaikka tietyille alueille, mitkä nyt löydetään, niin sillä me voitaisiin saada pienellä panoksella paljon hyvää, joka sitten kohdistuisi kaikkiin nuoriin, myös niihin, joilla on niitä ongelmia jo, ja sitten niin sitä ennaltaehkäisevää puoltakin. Eli jos te pystyisitte sellaisia ehdotuksia hakemaan meille niin, että me voitaisiin niitä tarkastella sitten myöhemmässä talousarviokäsittelyssä, vaikka kustannusvaikutukset olisivat. Ja puheenjohtaja tuossa kyseli, että mikä on tämän korjaavan ja toisaalta ennaltaehkäisevän palvelun niin kuin suhde, niin kyllähän meillä vapaa-aikapalveluissa on ollut tosi kurjaa nämä viimeiset talousarviokäsittelyt, että lakisääteiset palvelut on vähän niin kuin jyrännyt niin sanotusti. Että hienoa nyt, jos se aletaan huomata, että mikä vaikutus on liikunta- ja nuorisopalveluilla ja muilla myöskin kuntalaisten hyvinvointiin, niin peukutan tietysti sillä. Mutta hiukan hei, huolissani olen myöskin tästä meidän raportoinnissa, kun katselin näitä diagnoosarjatuloksia. Meidän pitää tässä kyllä parantua selvästi, että jos me halutaan tiedolla johtaa, niin pitää kyllä saada tätä meidän raportointia parannettua. Että esimerkiksi ihmettelee, että missähän meidän kouluterveyskyselyn tulokset on, kun lasten ja nuorten liikunta-aktiivisuutta ei seurata kahden vuoden välein. Että ollaanko me hukattu ne johonkin vai ei tilattu ollenkaan. Mutta
Ehkä meidän nyt pitää sopia, että kuka ottaa kopin tästä niin kuin, oman viemisessä eteenpäin. Oikeastaan niin kuin kommenttina ja sitten ehdotuksena siihen peräänkin, että kysy, tai ekana puheenjohtaja kysyi meidän resursseista, niin neuvolatoiminta ja kouluterveydenhuolto, nehän meni maakunnalle soten mukana, että Arjallahan on nyt jäljellä kaksi, alaisena kaksi psykologiaa ja neljä kuraattoria, että aika paljon painottuu tähän ennaltaehkäisevään, tämä meidän nykyiset resurssit. Ja sitten tota ehdotuksena nyt justiinsa tämä Arjan työtaakka, kun paljastui, että jos sä olisit meidän se veturi tässä. On, kiitos. Ihan se tässä tuli mieleen, että varmaan täytyisi vähän kartoittaa myöskin niin kuin näiltä nuorilta, niin kuin tässä on ollut puhetta itseltään, että mikä siellä on, että voisiko meillä kuitenkin näitä työllisyysrahoja ja tällaisia aina, mistä voisi niin kuin miettiä, että jos sieltä saisi joku tällaisen sinne nuorisopalveluihin avuksi, joka voisi lähteä tällaista hanketta katsomaan ja sitten nuorten kanssa niin kuin miettimään, että mikä se on. Ja kyllä mä mietin myöskin sitä, että nämä Suuntavaaran ihan nämä liikenneyhteydet on myöskin sellaiset, että kun sinne Muuntavaaraankaan ei tahdo millään ilveellä päästä, on niin, että kyllä niin kuin luottamusjohdolle niin kuin sitten VR:lle ja tuonne kannattaisi yrittää niin painostaa sillä tavalla, että tämä perä kyllä täältä niin päästäisi täältä myöskin kouluttautumaan. No, tuossa tulikin hyvin tämä yhteistyö sinne maakuntaan jälleen, että meidän täytyy kyllä tiiviisti tehdä myös sinne maakunnan puoleen sitten tuossa yhteistyötä. Oliko sinulla vielä kysymys? Joo. Oli, että tässä on just se, että kun me tarvitaan sitä oppilaitoksia, pieniä yksikköjä myös tänne meidän kuntoon, kun se nyt on viety pois täältä Suuntavaarassa näissä uudistuksissa, kun on keskitetty, niin kyllä tuo joukkoliikenne sitten nivoutuu tähän, että meidän nuoret pääsis liikkeelle. On samaa mieltä. Okei, nyt me katsoo siihen malliin, että meidän pitää saada tämä homma pakettiin. Niin me ollaan nyt, jos me tätä vedän yhteen tätä keskustelua, niin me on päädytty siihen, että nämä nuoret on semmoinen ryhmä, me lähdetään vähän tavallaan, voisi sanoa, kahdella linjalla etenemään tässä. Eli se, että lähdetään nyt katsoa tämä, niin, jotka on jo, voisi sanoa, että ei nyt ehkä pudonnut, mutta aika suuressa riskissä siinä, ja otetaan sitten heistä niin kuin koppia ja lähdetään selvittämään heidän tilannetta ja katsomaan, että minkälaista tukea tarvitaan, ja sitten ruvetaan miettimään sitä, että mihin suuntaan mennään. Sitten oikeastaan semmoinen pidemmän aikavälin suunnitelma on se, että tähän nivotaan hyvin vahvasti se ehkäisevän työn näkökulman mukaan, ja siinä tarvitaan vahvaa poikkihallinnollista yhteistyötä kaikkien toimialojen kesken, ja kehitetään nimenomaan niitä palveluja, millä ne nuoret pidetään mukana, ja varmistetaan se, että niillä nuorilla, jotka ovat niin kuin tippumisvaarassa, niin on mahdollisuus niin kuin olla osallisena. Ja sitten myös tämä tiivis yhteistyö sinne maakuntaan, eli tämähän on niin jatkuvaa työtä, että ei tämä ole nyt tämä sote pelkästään, että myös tämä liikenneyhteydet, kaikki näistä huolehtiminen on sitten meillä sitä. Ja kun talousjohtaja on nyt ilmoittanut, että meillä on näin suosiollinen tämä taloustilanne, että me voimme tähän nyt satsata, niin sittenhän meillä on tämä hyvä. Mutta sitten Satu nosti vielä hyvän tässä niin kuin lopuksi, että meillä pitää kyllä tämä toimeen, niin kuin, että tämä on oikein, että mä niin kuin näen, että meidän ryhmän niin kuin tehtävänä on sitten jatkossa niin kuin toteuttaa tätä, että me viedään tätä tietoa sitten sinne niin kuin eri toimialoille. Et sehän meidän vastuullahan se tietyllä tapaa niin kuin sen toteuttaminen on. Että ehkä tässä on semmoinen niin kuin panostamisen paikka meillä sitten. Että siinä mielessä hyvä, että tämä nyt nousi esiin. Että se on ehkä vähän unohtunut, että ajateltu, että kyllähän me nämä tiedetään nämä asiat. Sanoinko mä nyt kaiken suurin piirtein? Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia rohkeasta heittäytymisestä kaikille Suuntavaaran kunnan edustajille tuossa äskeisessä kokouksessa. Eli nyt me päätetään tämä kokous virallisestikin ja tehdään hetken päästä purkukierros, tunnelmakierros sinne Suuntavaaran ryhmälle, niin päästään sitten eteenpäin tässä keskustelussa. Mutta nyt mä heitän teille yleisölle pallon. Ottakaapas koppi. Mä haastan teidät miettimään itse, mikä oli se oivallus, jonka tein tätä keskustelua, tätä poikkihallinnollisen työryhmän kokouskäsittelyä kuunnellessa. Kirjoittakaa esimerkiksi sinne teidän värilliselle paperille, mikä löytyy, oma oivallus.
ja se viesti, minkä vien tästä tilaisuudesta mukanani omalle työpaikalle. Ole hyvä, Tuulia. Ja sillä aikaa, kun te mietitte ja kirjoitatte sitä omaa osallistusta ja paperille, niin sitten kysyin kiitos ensinnäkin Suntavaaran hyvinvointiryhmälle. Oli hienoa eläytymistä ja heittäytymistä tilanteeseen. Miltä tämä työskentely tuntui tai mitkä olivat teidän oivalluksia tai ideoita, mitä tässä keskustelun aikana heräsi? Se on itse asiassa aika jaa sinne. Joo, niin kuin jo sanoin tuossa, niin tämä oli kyllä lähti niin kuin kokemuksen syvällä rintaäänellä. Nämä positiot tuli tässä otettua, että tällaistähän se on. Ja kyllähän tämä niin kuin ehkä on varmaan niin kuin realistinen välähdys tulevaisuuteenkin, että onhan tässä niin kuin suhteet on niin kuin aivan valtavasti niin kuin eri mittaluokka olevia asioita pöydällä samaan aikaan. Että kyllä siinä vaatii ihan uuden tyyppistä ajattelua pitää niin kuin ajatus kirkkaana katsepallossa. Tämä 22 000 lienee valittu jonkun keskimääräisen Suomen kuntakoon pohjalta jotain sen kaltaista, niin onhan ne pelimerkit ihan älyttömän pieniä. Ja sitten jos me aletaan puhua, niin kuin alettiin puhua liikennehankkeista ja sitten ennaltaehkäisevistä niin kuin resurssoinnista ja niin edelleen, niin kyllä siinä se on tosi tarkan pelipaikkaa. Ja kyllä niin kuin jotenkin itsellä ehkä jos jotain oivalluksia tekee, ja ehkä viime aikoina muutenkin, niin kyllä se maakunnan, sen sote-organisaatio, niin kyllä sieltä pitää tulla se massa. Että jos tehdään jotain, esimerkiksi sosiaalista markkinointia, terveyskampanja ja niin edelleen, niin ei se voi olla mikään muu osoite niin kuin laskuille kuin se. Että kyllä se, niin kuin se kunta, kyllä se niin kuin rooli varmaan tällä suuntavaara-tyyppisissä paikoissa niin jää siihen, että me ymmärretään se meidän väestön tila ja meillä on se yhteisö hyppysissä ja se niin kuin yhteisön kanssa yhteistyön tekeminen ja me niin kuin osataan vaatia sen meidän väestön niin kuin hyvää ja sitten, että me tehdään semmoisella yhteisöllisellä tavalla niin kuin vaikuttavaa työtä. Mutta siis tämmöiset perinteiset kunnan ja ison kunnan mekanismit, että niin kuin palkataan porukkaa ja perustetaan toimintoja ja tämmöinen palvelulähtöisyys, niin uskon, että se niin kuin tulee olemaan marginaalisempaa. Joo, tässä uudistuksessa on niin paljon asioita ja niin paljon tietoa liikkeellä, että se on minusta sellainen, mikä hämmentää joka taholla tällä hetkellä. Että mitä kunta oikeastaan sitten voi tulevaisuudessa tehdä. Ja sitten mä olen samaa mieltä, että se linkittyy tähän taloudenkin kautta, mutta myös muuta kautta tähän maakunnallisen sote-organisaatioon ja miten kussakin maakunnassa se tullaan organisoimaan. Asia on paljon ja mulle yllätyksenä oli tässä, kun mä valmistauduin tähän tehtävään, että nämä mittarit on onnistunut tavoittamaan mielestäni sellaisia osa-alueita, joiden avulla voisi ajatella, että terveyttä edistettävän. Eli mä olin siitä vaikuttunut, vaikka mä näen, että ollaan matkalla, niin sittenkin. Ja kiitän teitä tässä ja pahoittelut kärjistyksestä. Ja sitten ja sitten se, että oikeastaan että pitäisi katsoa mielestäni yli palveluiden. Että nyt tämä meidänkin keskustelu tässä hyvinvointityöryhmässä oli aika paljon palveluita. Että mä nyt yritin tämmöistä niin kuin yhteisön näkökulmaa, että millä lailla me mennään sinne tässä uudistuksessa. Niin kiitoksia ryhmän jäsenille vielä. Ja minusta oli hienoa, että tässä meidän ryhmässä oli mukana myöskin luottamushenkilö, joka sitten aktiivisesti vei sitä keskustelua vähän muutenkin juurille. Mutta aika sillä tavalla niin tyypillisestihan tämä meni itsekin hyvinvointiryhmässä pitkään toimineena, että en mä usko, että me niin kuin kunnan niin kuin toimihenkilöiltä oivalluksia puuttuu siitä, miten toimenpiteitä saataisiin aikaan. Ehkä ehdoton plussa tässä meidän ryhmän toiminnassa oli se, että se oli talousjohtaja, joka heti pystyi lupaamaan sen rahansuunnan. Koska se on aika ei välttämättä kovin monessa hyvinvointiryhmässä ole sitä talousjohtajaa. Ja sen takia haluaisin niin oikeastaan sen viestin lähettää kuntiin siitä, että on tärkeää, että hyvinvointiryhmässä on myöskin sellaisia virkamiehiä mukana, joilla oikeasti on mahdollisuus viedä sinne organisaation korkeammalle tasolle sitä suoraa viestiä tai jopa niin, että he ovat niin kuin ryhmän jäseninä. Ja sitten se, että se on todella koostettu monialaisesti, koska sitten hyvinvointiryhmän alaisuudessahan voi olla erilaisia pienempiä toimeenpanokokonaisuuksia, jotka sitten
vie niin kuin käytännön tasolla niitä asioita eteenpäin. Ja aivan usein on niin, että ei meillä hyvinvointiryhmässä sitten ylemmällä virkamiestasolla välttämättä olekaan ehkä sitten se paras asiantuntemus siitä, että miten asioita niin kuin pitäisi viedä eteenpäin. Sen takia niin se hyvinvointiryhmän kokoopano. Ja sitten toinen, mikä jäi tässä vähän ehkä, on sitten raportoinnin merkitys, että varsinkin sit luottamusmieshallinnon suuntaan, niin kyllä sitä ei voi niin korostaa liikaa. Että silloin se yhteispeli luottamusmiesten ja virkamiesten kuntalaisten välilläkin toimii, kun meillä on kaikilla se sama tieto ja puhutaan mahdollisimman paljon samaa ääntä. Ja sitten saada niitä asioita myöskin yhdessä vietyä eteenpäin. Ihan lyhyesti, niin todellakin ne positiot tulee aika selkäytimessä, niin kuin Markus tässä, että on oltava nopea, jos meinaa jotain saada, ja aika ponnekas, jos jotain meinaa saada, mutta en todellakaan ajatella sitä, että se olisi niin kuin minulle tai yksikölläni, niin vaan kyllähän se lähtee aina siitä, että mitä sillä resurssilla tehdään väestön hyväksi, kun se tiedetään, että ehkäiseviin palveluihin menee ei kovin montaa prosenttia verrattuna siihen, mikä menee sitten siihen niihin korjaaviin palveluihin sekä erikoissairaanhoidossa että lastensuojelussa ja näin. Eli niin kuin siinä mielessä niin kuin, tuli ehkä aika inhorealistinenkin kuva siitä, mitä se on. Mutta todellisuudessa niin kyllähän tämä herätti sillä lailla myöskin miettimään sitä, että okei, että mikä on se tulevaisuuden niin kun, hyte sitten siellä, eli mikä on sitten se asiantuntemus tai se, mikä tulee sitten sieltä maakunnasta, jos mä mietin sitä, että mä edustan itse nyt sitten neuvoloita, kouluopiskelu, terveydenhuolto, joka ainakin tämän tiedon mukaan on vahvasti menossa soteen, eli kuka siellä edustaa sitä sotea sit siellä kunnan niin kun kertoo näistä palveluista, että se on aika niin kuin mielenkiintoinen näkökulma, kun lähtee miettimään sitä, että sit todellakin sieltä maakunnastakin on ohjaamassa ja neuvomassa ja sit osallistumassa myös kunnan hyvinvointityöhön, joka on ihan välttämätöntä, niin sellaiset henkilöt, jotka sit kuitenkin niin kuin tietää ja ymmärtää siinä niistä rajapinnoista riittävän paljon, että tämä on taiteen tehtävä tämä yhdys, mikä se olisi yhdyspintarakenne? Hyvä, joo, siis oikeastaan siis yhdyn ihan kaikki, ja siis tämä oli aivan ensinnäkin tosi hauska, koska siis tässä on niin asiantunteva porukka, ja jokainen todella hyvin lähti tähän mukaan. Ehkä semmoisia, mä mietin niin kuin oivalluksia tai semmoisia ajatuksen kirkastumisia tuli siitä taas, että jotenkin se taas se tiedolla johtamisen näkökulma, eli tavallaan siis se, että meillä on niin kuin tuodaan se tieto tähän näin ja me keskustellaan siitä, että niin kuin lähti siitä liikkeelle, ja mun mielestä se on semmoinen, mitä meidän täytyy muistaa. Itse asiassa jatkan sitten tästä, mitä Arja kysyit, että miten se tuodaan se tieto sitten siihen pöytään, että varmaan niin kun meillä on paljon näitä tietolähteitä ja toki siis niin kun niiden tulkinta, mutta varmaan myös pureskeluja. Esimerkiksi Oulun Kaari on, mä nyt otan, ei ole ainoa esimerkki laisinkaan, mutta Oulun Kaari on hyvä esimerkki siitä, missä tällä hetkellä sote-palvelut tuotetaan jo niin kun yhteistoiminta-alueella, ja sieltä itse asiassa jalkautuu jokaiseen sen niin kun kuntaan sieltä työntekijät niiden hyvinvointiryhmän kokoukseen, ja se on ihan sovittu, että se sote-osaaminen tulee niin, ja se yhdyspinta rakennetaan niin, että kyllä meillä näitä esimerkkejä on jo siitä, että se saadaan toimimaan, mutta se ei tule itsestään, että uudistuksessa meidän pitää tosi paljon tehdä työtä sen eteen, että se rakenne syntyy. Se on yksi yhteistyö. Toinen asia, mitä mä vielä ajattelen siitä, että mikä oli semmoinen niin kun Minkä ehkä haluan nostaa tässä eteen ja esiin, mikä niin kuin tuli, niin on tämä yhteistyö. Ja minusta oli jotenkin hirveän hyvä, että tässä ryhmässä nousi yhteistyö niin kuin tämän ryhmän ja siis sen kunnan sisällä suhteessa niihin asukkaisiin osallisuuden tukeminen, mutta myös sit sinne maakuntaan laaja-alaisesti. Eli se, että kyllä se kunta joutuu niin kuin aika amebamaisesti niin kuin tavallaan toimimaan, jotta se niin kuin pärjää ja voi hyvin. Eli sitä täytyy olla. Niin kun, et voisi sanoa, että yhteistyökunta on ehkä yksi semmoinen niin jatkossa, että jos puhutaan elinvoima, hyvinvointi, niin sitten on se yhteistyö yksi teema, mitä tulee jatkossa niin kehittää, ja niitä toimintamalleja, keinoja ja osaamista siihen. Hyvä. Nyt yleisö, olkaa hyvä, kuka haluaa puheenvuoroa?
Tuulapäiväinen Eksotesta hyvinvoinnin terveellisyyden koordinaattori. On pakko sanoa heti tuohon hallintojohtajalle, kun hän sanoo, että suurin panos tässä tehdään niin kuin siellä sotessa, niin ei todellakaan tehdä. Vaan kaikilla muilla kunnan hallintoalueilla tehdään suurin osa hyvinvoinnin terveellisyyden toiminnasta. Vapaa-aikatoimessa, liikuntatoimessa, kasvatusopetustoimessa, ympäristötoimessa, niin edelleen. Sote tekee ehkä noin 20%. Ja sen takia on hirveän tärkeää, että tässä uudessa lainsäädännössä, uudessa organisaatiossa huomioidaan se, että kuntapuolella tapahtuu jatkossakin suurin osa siirteitä. Ja todellakin tämmöinen yhdyspinta-ajattelu, mitä me ollaan nyt meidän maakunnassa tehty jo pitkään, eli on olemassa tämä maakunnallinen hyvinvointityöryhmä, niin samaten kuin kuntien hyvinvointityöryhmys, niin on oleellista, että siellä on kaikki hallinnonalat edustettuina, myöskin se taloushallinto, koska silloin voidaan yhdessä ratkaista niitä ongelmia, mitä siellä tulee. Kaksi kommenttia. Kuten tiedätte, niin tässä sote-uudistuksen avainsana on integraatio. Jos se ei onnistu, siinä on hyvin monellisia teemoja. Jos se ei onnistu, niin me ei saa sitä olla. Ja minusta tämä HYTE-toiminta on aivan olennainen elementti sen integraation toteuttamisessa. Se täytyy nähdä suhteessa siihen. Jos emme näe sitä suhteessa siihen, niin silloin tulee vaikeuksia sote-puolella. Sitten toinen elementti. Me tiedätte, niin tähän tämä slogan, mitä käytetään, että olisi 10% väestöstä käyttää 80% palveluita, ei vaan sinne päin. Meidän HYTE-puolella täytyy yrittää toimia niin, että hyvin se 10% on aina vain pienempi osa väestöstä, joka joutuu käyttämään sitä väestöstä. Se on aina keskeinen asia. Meidän rahat ei tule koskaan riittämään, jos emme saa sairaanhoitoa pienempään alenemaan. Se on aivan varma. Ja tästä sitten seuraa sitten se ajatus, joka on vähän tuolla kehitysosun pois. Sillähän puhutaan henkilökohtaisesta budjetoinnista. Mä rupesin puhumaan henkilökohtaisesta resurssoinnista. Siis katsotaan hyvin laajasti, kuinka me voimme eriyttää meidän resursseja siihen sopivaksi kuullekin ihmisille. Ja missä määrin hän voi itse olla rakentamassa sitä sosiaalista, koska se on konstellaatiota, joihin hän käyttää resurssit, joita on saatu. Tuliko sitten oivalluksia kommenttipuheenvuoroja? Tervehdys, Tari Hirschowitz, SOPRA-koordinaattori, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, HYDE-yksikkö, eli yhdenvertaisuuden ja osallisuuden yksikkö. Olen tosi iloinen tästä teidän keskustelusta ja niin kuin tässä edelleen ja eiliset kommentoijat puhuivat, niin juuri tämä taloustieteen näkökulma tähän tuo sitä raamia ja realiteettia. Ja jotenkin tuntuu, että aika olennainen on osa myös sitä yhteistyötä, että nähdään ne konkreettiset asiat, mitä siihen liittyy. Että sosiaalityön näkökulmasta ollaan vielä indikaattoreissa aika kaukana siitä budjetoinnista, jossain määrin ei osata palastella sitä asiaa. Terveydenhuollon puolella ollaan osapäivä jonkun verran enemmän. Sitten tässä tuli tämä erityisnuorisotyön puoli, joka aina ei näy oikein missään, että se tuli hienosti esille. Tämä yhteistoiminta. Teaviisarista nostaisin esille sen hienon asian, että tässä ollaan päästy niin pitkälle, että me osataan käyttää tässä keississä Teaviisarin indikaattoreita, jotka on erityisesti lähtökohta sille keskustelulle, josta lähdetään syventämään, että mistä ilmiöistä oikeastaan siellä kunnan tai alueen tasolla on kyse. Eli juuri tämä 300 nuoren kokoonpano, että mitä heille kuuluu. Ja se interventio, mitä sinne taas tehdään, tuottaa tietoa, mutta toimii todellakin myöskin interventiona ja lähtökohtana siihen, että heidän tämän porukan kanssa tapahtuu jo askel johonkin parempaan suuntaan. Eli se on yhtä lailla tiedonkeruuta, ymmärryksen lisäämistä, selvitystä siellä, missä on se käppi, ja sitten toisaalta myös vaikutusta siihen organisaatioon, että miten me voidaan toimia yhdessä vielä paremmin. Kiitos. Joo, jatkaisin tuon Tuulan jutusta sillä tavalla, että lisäisin tähän yhden semmoisen asian kuin asenne-elementin. Eli jos me halutaan integraatio, jos me halutaan katsoa niin, että kunnan täytyy tehdä yhteistyötä, niin se on ennen kaikkea se on asenne- ja tahtokysymys.
Eli mitä korkeampi virkamies, niin sen enemmän ehkä työtä sen asenteen näkökulmasta kiinnostua hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, mikäli ei ole sen alueen johtaja. Onko vielä kysymyksiä, kommentteja? Ja haluatko sitten kommentoida? Täällä on kenestä. Joo, yksi kommentti liittyy tuon kannustavan elementtiin, ja vaikka sen tuommoista valmisteluvaiheessa on toivottavasti pääsee maaliin asti, mutta siihen liittyen niin hieman hövelästi tämä talousjohtaja lupasi sen, että sen rahan sieltä, koska se on kuitenkin yleiskatteellista rahoitusta, mutta ehkä tässä on sitten odottavissa, että kaupunginhallituksen puheenjohtaja pitää huolta siitä, että sitä rahaa jotakin käytetään vaikka kaavoitukseen ja asuntojen rakentamiseen, niin sitä kautta kunnolla on oman työllisyyden edistämiseen. Eli asia, mitä pitää jatkossa sitten muistaa, kun sitä meidän vaaleja asti, niin se ei ole suinkaan spesifisesti korvamerkittyä, vaan se lasketa on korvamerkittyä, niin kuin valtionosuudessa myöskin on. Joo, puolustuksen puheenvuoro. En vastaa mistään siitä, mitä äsken sanoin. Kyllä tähän kuitenkin näihin kritiikkeihin vastaisin, niin tämän kokoisen kunnan sote-menot on noin 100 miljoonaa. Ja nykyisessä tässä mallissa, jossa kunnalla on sekä niin kuin ne kustannukset tulee näistä ennaltaehkäisistä toimista plus kustannusvaikutukset sen seurauksista, kun ne kaikki kustannukset on samassa potissa, niin siinähän on täydelliset kannustimet tehdä toimia. Ja nyt taas tässä uudessa mallissa, että meillä on niin kuin 100 miljoonaa euroa lähtee meiltä pois maakuntaan sote-kustannuksia. Ja jos ajatellaan, että olisi ihan realistista, että 5% muuttuisi vaikkapa meidän tarve, siis meidän hyvällä ennaltaehkäisellä toiminnalla, ja käsittääkseni tämä on ihan niin kuin realismia ajatella, ne erot Suomessa on tätä luokkaa ihan kevyestikin eri kuntien välillä, niin silloin me puhutaan siis 5 miljoonan euron säästöstä, minkä saa se maakunta. Ja nyt taas, kun me puhutaan tästä omasta toiminnasta, ja vaikka Hyte kertoo ne tästä 60 000 euron liikkumavarasta, niin nämä on aivan eri kaliberia. Ja nyt ymmärrän kyllä sivistystoimen ja palvelujen merkityksen ja kulttuuripalvelujen liikunnan merkityksen sit varsinaisesti niin kuin elämäntapoihin vaikuttavana asiana. Mutta kun puhutaan sitten siitä, että tehdään jotain ja pitää resurssoida jotain, esimerkiksi kampanjoida nyt elämäntapojen puolesta, niin kyllä mun mielestä silloin tämä sote-maakunta, joka mahdollisesti säästää näiden toimenpiteiden seurauksena 5 miljoonaa, niin kyllä sen niin kuin pitää jotenkin olla mukana tässä ajattelussa. Tätä hain siinä äsken. Eli vaikka toimintakunnassa, niin rahat voisi antaa maakunta. Tämä on varmaan sellainen keskustelu, että tämä on yksi näkökulma tähän ja tätä voidaan jatkaa. Mä ehkä kuulin tuossa myös sitä, että tavallaan sitä hyvinvointia ja terveyttä luodaan esimerkiksi olosuhteita ja elinympäristöjä muokkaamalla. Ja tavallaan niin jos katsotaan, että mistä kaikesta se niin kuin muodostuu, niin mä jotenkin ajattelen ehkä tässä olevan niin kuin myös sen taustalla. Eli jo pelkästään se, että me niin kuin kaavoitetaan tai että me tehdään niin kuin tiettyjä ratkaisuja. Ratkaisuja kunnassa, niin se 20% tai 10%, mikä on soten osuus, se alkaa sieltä muodostumaan. Mutta tähän keskusteluun en lähde, että kuka maksaa ja mitä. Hyvä. Sitten jatketaan sen verran eteenpäin, että omasta puolestani kiitän lämpimästi kaikkia osallistujia, sekä yleisöä, mutta ennen kaikkea vielä loistavia asiantuntijoita. Ja annetaan vielä aplodit kaikille. Kiitos. Eli tämä sessio käsitteli hyvinvointijohtamista ja tiedolla johtamista. Me jatketaan niin, että tässä on hetki aikaa jalotella.